Me olemme todella tehneet kansanterveydellisen jättiläsloikan. Pääosin se ajoittuu tähän viimeisen 40 ja 50 vuoden ajalle. Suomen sairaalajärjestelmä oli 1900-luvun alussa hyvin kehittymätön. Ja tietenkin traagisten kansalaissotavuosien jälkeen meillä oli suuria ongelmia. Meillä oli imeväisyys, kuolleisuus erittäin korkea, tuberkuloosi oli suuri kansantauti. Ja oikeastaan 20-luvun lopussa ryhdyttiin vakavammin miettimään, millaiseksi sairaalalaitosta pitäisi kehittää. Ja ensimmäisiä saavutuksia siinä saatiin jo ennen sotavuosia. Tietyllä tavalla nykyinen keskussairaalajärjestelmä perustuu siihen ajatteluun, joka silloin 1920-luvun ja 30-luvun alussa kehittyi, mutta ymmärrettävistä syistä sairaaloiden rakentaminen ajoittuu sitten enemmän 50- ja 60-luvulle vasta. Suomessa 1950- ja 60-luvulla rakennettiin voimakkaasti sairaaloita ja sitten todettiin, että sairaalat nielevät 90% kaikista terveydenhuollon varoista ja se johti oikeastaan kansanterveyslain säätämiseen 1972. Ja sitten 70- ja 80-luvulla kehitettiin voimakkaasti kansanterveystyötä ja työterveyshuoltoa. Nyt olemme tulleet siihen tilanteeseen, että 50 vuotta sitten rakennetut sairaalat alkavat olla heikossa kunnossa. Tarvitaan myös sairaaloihin uudelleen panostamista, mutta haluan korostaa, että kansanterveys on kaiken pohjana.